Jätelain mukaan tämän luvattoman kaatopaikan tyhjentäminen voi loppujen lopuksi kaatua kaupungin maksettavaksi. Tontti on sekä asemakaava että pohjavesialueella. Junaradalle pudonnut auto keskeytti Kehäradan liikenteen varhain perjantai-aamulla. Onnettomuus tapahtui Kivistön rautatieaseman ja Aviapoliksen rautatieaseman välillä. Ensihoito vei auton kuljettajan jatkotutkimuksiin. Keski-Uudenmaan pelastuslaitos evakoi yhdestä radalle pysäytetystä junasta noin 60 matkustajaa. Junaliikenne Helsinki-Vantaan lentoasemalle keskeytyi noin 2 tunniksi. Tommonen talo on Porissakin. Kaupunki saa siivota se pois. Pormestari luodossa. Vaarallinen. Roolipelitapahtuma Rope